Miksi kouluissa on niin paljon kokeita? No se on ehkä sellainen perinteinen tapa, jolla on mitattu sitä osaamista. Tavallaan tarkistetaan, että oletteko te oppinut asian. Mutta itse asiassa nythän tämän uuden opetussuunnitelman mukaan, niin se kokeiden määrä pitäisi vähentyä. Kun se kokeethan perustuu siihen, että lopuksi teillä on joku kurssi ja sitten lopuksi arvioidaan. Ja nyt pitäisikin arvioida koko ajan sitä oppimista. Myös teidän itse pitäisi arvioida, että oletteko te oppimassa. Ja toisaalta jopa sitäkin, että oliko se kivaa se oppiminen. Että se pitäisi muuttua, mutta se on opettajille aika iso homma muuttaa sitä tekemistä ja ihan sitä ajattelua, että se ei olekaan se oleellista, että pidetään koe ja tuliko 7 vai 9, vaan että koko ajan katsotaan, miten se oppiminen etenee. No, miksi yläasteella saa olla sijaston sisällä? Anteeksi, kysytkö uudestaan? Miksi yläasteella saa olla välitunnin sisällä? Että miksi saa? Mä oon ymmärtänyt, että se on niin kuin lähtenyt nuorten toiveesta. Silloin kun mä olin koulussa, niin ei todella saanut olla, vaikka olisi ollut minkä verran pakkasta. Mutta ehkä siinä on ajateltu, että nuoret tykkää olla siellä sisällä ja sinne on tuotu sitten kaikkia sohvia ja muita ehkä aika moneen kouluun, jotka on viihtyisiä. Mutta täytyy sanoa, että voi olla, että siinä ulkona käymisessäkin oli ihan mieltä, vaikka välillä tuntui, että aivot jääty, mutta että niin kuin ilma vaihtui ja pää tuulettu, että on se ehkä puolensakin. Mutta tietysti jos sataa räntää, niin ei se nyt välttämättä ole kiva mennä aina vartiksi ulos seisoskelemaan räntäsateeseen. No, miksi ruotsi on pakollinen koulussa? No se tietysti liittyy siihen, että Suomi on historiallisesti kaksikielinen maa ja sitten toisaalta, että on lainsäädäntö siitä, mitä aineita, että onhan historiakin pakollinen ja matematiikka pakollinen. Se, mikä ehkä ruotsin kielen osalta, niin jotenkin siitä on tullut, että se on pakollista ja siksi sitä ei kauheasti pidetä, mutta ehkä voisi ajatella myöskin, että jos sitä opetettaisiin vähän eri tavalla, niin voi olla, että se olisikin mukavampaa. Helsingissäkin on paljon ruotsinkielisiä nuoria, niin voisi niin jotenkin tarjota mahdollisuuksia keskustella sellaisen nuoren kanssa, joka puhuu ruotsia ja se olisikin niin käytössä se kieli, eikä sillä lailla, että se tuntuu, että se on vähän niin ekstraa ja että turhan päivästä. No kiitos. Kiitos.